varmaan näkyy kanssa oikeassa yläkulmassa, eli tämä sessio nauhoitetaan nyt, ja tätä sitten voi jakaa myöhemmin tuolla Omnian OPEFI-täydennyskoulutuksen hyväksi. Yes. Tervetuloa siis te, jotka olette nyt linjoilla ja te, jotka katsotte myöhemmin tätä nauhoitusta. Eli tässä on pieni setti tekijänoikeuksista ja niistä oikeuksista, mitä hyödyntäjällä on, kun verkosta hakee materiaalia. Ja sitten pieni infopaketti siitä, että miten tämä liittyy Omniassa tähän OPEFI-täydennyskoulutuksen kokonaisuuteen. Aloitetaan sillä, että jos ette ole vielä täyttänyt osallistujatietoja lomakkeeseen, tuossa ruudun oikealla puolella näkyy tuommoinen kohta agenda. Siinä on ykköskohdassa täytä osallistujatiedot lomakkeeseen. Niin siitä sen voi kopioida, tai kun mä nyt peistaan sen suoraan tuon chattiin, niin siitä tulee aktiivinen linkki, ja siitä linkistä pystyy sen lomakkeen avaamaan nettiselaimella ja täyttämään tiedot. Tämä on tärkeää sitä varten, että tämä on samalla opetushallituksen rahoittamaa maksutonta täydennyskoulutusta, niin tällä tavoin me saadaan osallistujatiedot, ja samalla sitten saadaan, kun tämä tallennetaan, niin kaikkien muidenkin hyödyksi tämä esitys. Tässä on pieni alustus tekijän ja hyödyntäjän oikeuksista, joka on tehty Presillä, ja linkki myös siihen on tuossa agenda-kohdalla, sikäli jos seuraava esitys ei teillä näy kunnolla omalla ruudulla, on vaikka pieni iPad tai sen tyyppinen puhelin, millä olette mukana, niin kannattaa suoraan sitten vaikka kuunnella tätä esitystä ja avata näkyviin toi Presi-esitys. Mutta nyt mä avaan sen tähän ruudulle myös. Otetaanpas ruudun jako. Näin. Ja nyt mä oletan, että teillä näkyy tämmöinen Presi-ikkuna, jossa lukee tekijän ja hyödyntäjän oikeudet koulussa, ja siinä on kaksi Lego-hahmoa, joilla on dikkaat koulussa. Eli aiheeseen. Jahas, katsotaan, miten aihe lähtee nyt vähän. Mennäänpäs ihan alkuun. Taisin testata sitä turhan pitkälle äsken niin, että ei ollakaan ihan alussa. Joo, tämä on se oikea alkunäkymä. Eli siellä vasemmalla siinä kuvassa näkyy C ja CC-logot. Ja aloitetaan siitä C:stä. Ja C:hän on tyypillinen merkintätapa sille, että joku aineisto on tekijänoikeuslain alainen teos. Muistutus siitä, että hei, tämä on nyt copyright-suojattu. Ja pitää muistaa kunnioittaa tekijänoikeuksia. Tekijänoikeudet, ne suojaa fyysisen muotoon tuotettuja taiteellisia teoksia, eli ne on alun perin lähtenyt siitä, että kun tehdään romaani tai runokokoelma tai taidepatsas tai maalaus, sävellys, niin näillä on ihan erityinen suoja, ja siitä tämä koko homma on lähtenyt liikkeelle. Ja ajateltu, että siellä tekijällä pitää olla elinkeinonsa vuoksi erityinen suoja niille teoksille. Ja se on laskettu niin, että teos saa suojaa 70 vuotta tekijän kuoleman jälkeen. Eli nyt on vuosi 2013, ja jos tekijä on kuollut ennen vuotta 1943, niin tämän jälkeen niitä teoksia saa hyödyntää ihan millä tahansa tavalla, kuka tahansa. Ottaa kopioita, käyttää opetuksessa ja muutenkin levittää. No, valokuva on semmoinen rajatapaus, että jos on taiteellinen valokuva, niin sillä on 50 vuotta otoksen ottamisen jälkeen suoja. No, mitenkä se nyt sitten tietää, valokuvia ei ole aina päivätty, joissakin kuvista pystyy suoraan päättelemään, että hei, toi on nyt varmasti viime vuosisadan alulta tai sen lopulta, mutta se on aina vähän hankala sitten olla varma, että 50 vuotta on kulunut siis otoksen ottamisen jälkeen, ei tekijän kuoleman jälkeen. Sitten on erikseen tämmöisiä niin kuin turistiräpsyjä ja sellaisia kuvia, joilla ei ole ihan samanlaista niin kuin tekijänoikeudellista suojaa, mutta niillä on tämmöinen lähioikeussuoja, joka on vähän vastaava, että voi nyrkkisääntönä ajatella, että kaikilla valokuvilla on
on samalla tavoin suoja. Ne, mitä usein ei huomatakaan, on, että tallenteella on yhtä lailla suoja. Sanotaan vaikka TV-lähetyksellä, vaikka Berliinin olympialaisista. No joo, nyt mä itse asiassa vähän hyppään tuonne TV ja radio 50 vuotta, joka lähetyshetkestä, niin nehän on tyypillisesti tämmöisiä tallenteita. Ja jos joku lähetys on vaikkapa näytetty televisiossa, sanotaan vaikka Berliinin olympialaiset 1936, niin kun se tallenne on alun perin tehty, niin silloin on ollut 50 vuotta sitä varten suojaa, että se on tallenne. Mutta sen jälkeen sitten joka lähetyshetkestä, jos se on TV-lähetys, TV-tallenne, niin 50 vuotta sillä on aina suojaa sen jälkeen, kun se on lähetetty. Eli kun se on alun perin vuonna 1936 lähetetty, niin se suoja on ulottunut vuoteen 1986. Mutta todennäköisesti se on lähetetty uudestaan jossain vaiheessa, niin sitten se on taas saanut uudestaan suojan, että käytännössä voi lähteä siitä, että useilla, varsinkin suosituilla radio- ja TV-ohjelmilla, niillä on tekijänoikeudet edelleen päällä. Myös tietokanta voi saada tekijänoikeussuojan, mutta se vaatii sitten, että se ei ole ihan arkinen ja tavanomainen tietokanta, että ihan kaikki tietokannat ei sitä suojaa saa, mutta vaativammat, varsinkin monesta lähteestä yhdistävät tietokannat, niin ne tämän suojan saa. Tämä oli se perinteinen lisenssitapa, siis tämä copyright, eli tekijänoikeussuoja. Sitten on olemassa muun tyyppisiä lisenssikäytäntöjä. Ja kaikkein tunnetuin netissä erityisesti niistä on tämmöinen Creative Commons. Sen merkki on hyvin samankaltainen kuin tuo äskeinen C, mutta siinä on tupla C tuossa ympyrässä. Se muistaa sitä, että se on Creative Commons. Ja nyt en ole ihan varma, että kuuluuko nämä äänet teille tässä. Muistaakseni, kun Adobe Connectin kautta jakaa, niin äänet ei välttämättä kuulu samalla, mutta te pystytte avaamaan tämän sitten myös tuolla netissä. Tässä on tämmöinen video, joka on tehty Gangnam Stylein mukaisesti. Tämän tarkoitus on kehottaa äänestämään, ja muistakaa käyttää äänioikeuttanne ja käykää ennakkoäänestämässä. Ja tämähän on netissä hirveän tyypillinen käytäntö, että okei, että on olemassa joku alkuperäinen juttu, jota sitten sämpläillään ja sitä toisinnetaan ja käytetään hyväksi. Ja tekijänoikeuksiin tämä liittyy niin, että tämmöisellä Gangnam Style-videolla ja sillä alkuperäisellä biisillä, niin lähtökohtaisestihan niillä on tekijänoikeudet olemassa. Eli niitä tarvitsisi olla erikseen lupa, jotta niitä saisi tällä lailla sämplätä. Jos se on ihan selkeästi parodia, niin tässä tämä näyttäisi vähän siltä, että onko tämä nyt sitten parodia, niin parodian saa tehdä, ja se on sallittua sämpläilyä. Mutta jos tavallaan aikoo ratsastaa alkuperäisen maineella ja tehdä samankaltaisen, niin tämähän voitaisiin lukea sellaiseksikin, ja siihen ei oikeuksia ole, jos ei erikseen niitä jollakin tavalla ole saanut. No tässä astuu nyt sitten Creative Commons peliin, eli tämä sai, joka tämän alkuperäisen videon ja biisin on tehnyt, niin on nimenomaan Creative Commons-lisenssin avulla jakanut oikeudet pois. Eli ei pidetä itsellään tekijänoikeuksia. Ja siinä mielessä niin kun tekijänoikeuksien luovuttaminen ei välttämättä tarkoita sitä, että okei, nyt tämän jälkeen mulla ei rahaa sitten tulekaan mistään, vaan tämä on ihan loistava tapa ja esimerkki siitä, että miljardi ihmistä on katsonut alkuperäisen ja sitten nämä kaikki sämpläilyt edelleen lisää tämän Gangnam Stylein kunniaa ja mainetta. Ja niinpä tästä ihmisestä, joka nyt sitten luovutti tekijänoikeudet pois eikä saa varsinaisia tekijänoikeustuloja, niin hänestä on tullut miljonääri sillä, että hän on tehnyt sitten kaikkia muita kaupallisia sopimuksia ja muita royalteja saanut tässä yhteydessä. Eli välttämättä tekijänoikeuksien luovuttaminen ei tarkoita sitä, että luovuttaisiin sitten myös kaupalliset intressiinsä pois. Tämä oli Houstonilaisen koulun tekemä versio siis tästä. youtube.com/theHIST. Eli kaksi tämmöistä perussysteemiä, joita käsittelen. Ja käydään tikapuut läpi. Siellä on muutamia juttuja, jotka liittyy ihan konkreettisiin asioihin, mitkä koulussa
Koulussa on keskeisiä. Ensinnäkin, että mikä nyt on sallittua ihan automaattisesti. Mä haluan korostaa tuota kohtaa, joka on siinä oikealla puolella ihan itseksensä. Siinä lukee, että yksityiskäyttö on aina sallittu. Eli kun miettii sitä, että voinko minä nyt katsoa jotakin, tai kun kaverin kanssa opiskelen, niin saanko nyt sitten käyttää jotakin aineistoa. Yksityiskäyttö on muuten sallittua, kopiointi ei välttämättä ole sallittua aina. Ja toiseksi sen yksityiskäytön raja on sitten vähän häilyvä. Palataan siihen, että koulussa se ei ole niin selkeää, että mikä on yksityistilaisuus ja yksityiskäyttöä, ja mikä on sitten julkinen tilaisuus. Mutta joka tapauksessa sallittu on verkkosivuilla surffaus ja verkkosivujen näyttäminen. Niillä ei ole tekijänoikeutta. Kun tekee materiaalia, niin linkittäminen on aina sallittua, kun selkeästi kunnioittaa vaan sitä näyttää, että mihin se linkki vie ja kenen se on, että et huomaa tämän puolen. Siteeraaminen on sallittua, kun on tarpeen esimerkiksi käsitellä jotakin kohdetta, vaikkapa jotakin tekstiä, niin sitä voi ottaa sitaatteja ja sikäli niitä voi käyttää. Kaaviokuvat on aina tekijänoikeuden ulkopuolella. Eli vaikka olisi kuinka hieno kaaviokuva, niin koska sen kaaviokuvan tarkoitus on esittää niin kuin mahdollisimman selkeällä ja samankaltaisella tavalla jonkun asian olemus, niin ne ei ole saanut tekijänoikeuden suojaa. Lisäksi tällainen ihan keskeinen nettiajan piirre, että kun videoita YouTubesta pystyy upottamaan, niin saako niitä upottaa? Vaikka niillä olisi tekijänoikeuden suoja sinänsä olemassa, niin YouTuben käyttöehdot sanelee, että jos videon lataja on antanut mahdollisuuden upotukseen, niin samalla hän tulee antaneeksi luvan sille, että sitä saa upottaa ja käyttää, mikä on tietysti ihan loogista. Mutta jos YouTubesta siis löytyy upotuskoodi, niin siinä tapauksessa sitä saa käyttää. Radio- ja TV-ohjelmia saa oppitunnilla näyttää ja nykyään myös kotimaisia ohjelmia tallentaa. Siihen tuli viime elokuussa muutos ja laajennus. Samaten musiikin käyttöä oppitunneilla, musiikkikappaleita saa esittää vapaasti. Sitten on erikseen sellainen kopioston uusi tuote kuin digilupa. Ja se on nyt sitten ihan tietyllä tavalla rajattu sopimus koulun ja kopioston välillä, ja jos tämän digiluvan koulu hankkii, niin silloin sitten saa joltain osin laajemmat oikeudet, mutta joltain osin sitten raportointivelvollisuus on suhteellisen tiukka, ja jotkut oikeudet siinä pienenee. Mutta tuolla www.opettajantekijänoikeus.fi-sivulla aineistossa on sivu, jossa selitetään, että mitä saa ja mitä menettää kopioston digiluvalla. Tässä on siis sallittuja juttuja. Nämä on sellaisia, joita lähtökohtaisesti voi pitää turvallisina. Silloin kun ei tiedä, että onko joku juttu sallittu, niin tietysti täytyy selvittää, että onko siinä aineistossa mainittu käyttölupaa. Usein nettiaineistossa, oliko se YouTubessa tai SlideShareissa tai sitten ihan vaikka jossain Flickr-kuvagalleriassa, niin siellä voi lukea, että minkälainen käyttö on sallittu. Jos siinä on tuo copyright C, niin lähtökohtaisesti yleensä siellä ihmiset haluaa tarkoittaa, että käyttö on sallittu vain erikseen lupaa kysyen. Ja jos siellä on merkki CC, niin hyvin usein sillä tarkoitetaan, että käyttö on sallittu. Mutta siinäkin on tiettyjä reunaehtoja ja tarkennuksia. Katsotaan niitä erikseen. Mutta koskaan ei ole hankalaa tai koskaan ei ole turhaa lähteä meilaamaan tai kysymään lupaa suoraan tekijältä. Että hyvin usein sen luvan myös sitten saa, varsinkin opetuskäyttöön. No, valokuvien tekijänoikeudet, niin ne on aina valokuvaajan ja vaikka se valokuvaaja voisi luovuttaa kaupalliset oikeudet,
niin sillä säilyy automaattisesti aina niin sanottu isyysoikeus, eli kuka sen valokuvan alkuperäinen ottaja on. Tämä tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi ottaa toista halventavan kuvan, niin luovuttamalla tekijänoikeudet, niin ei voi vapautua siitä mahdollisesta korvausta tai oikeudellisesta vastuusta sen kuvan ottajana. Ja niin kuin mä jo aikaisemmin mainitsin, niin valokuvateoksilla on tekijänoikeuden suoja ja tavanomaisilla valokuvilla on sitten lähioikeussuoja. No, kaikkein tyypillisin rajatapaus on nyt sitten erilainen audiovisuaalinen aineisto ja toisaalta myös verkko-opetus, jollaista tämäkin tässä tapauksessa on. Lähtökohtana nimittäin on, että elokuvateoksia ei saa esittää julkisesti ilman lupaa. Ja nyt tässä on kaksi semmoista harmaata aluetta. Toinen on se, että onko kouluesitys julkinen tilaisuus vai onko se yksityistilaisuus. Ja toinen on sitten se, että mikä on elokuvateos. Julkinen tilaisuus on automaattisesti sellainen tilaisuus, jossa esitetään, johon on vapaa pääsy ja jossa on noin 50 ihmistä tai sitä enemmän. Yksityinen tilaisuus on taas selkeästi sellainen tilaisuus, jossa on alle 20 ihmistä, johon on rajattu pääsy. Mutta kouluhan on usein tällä rajalla, jos ei puhuta mistään koulun yleisistä juhlista, niin tavallinen kouluryhmän opetus on juuri sillä rajalla, että tekijänoikeusneuvosto on jossain yhteydessä todennut, että kouluopetus on julkista ja ne on julkisia tilaisuuksia, mutta varsin usein myös tulkitaan, että vaikka opetus on julkista ja sitä sinänsä vaikka vanhemmat pääsee seuraamaan, niin ne tilaisuudet on luonteeltaan yksityisiä, koska niihin ei voi kuka tahansa tulla. Ja siinä mielessä niitä koskisi yksityistilaisuuden säännöt, jotka antaa aika hyvin oikeuksia sitten mitä tahansa materiaalia hyödyntää. Mutta tästä ei ole olemassa semmoista oikeuden ennakkopäätöstä, ja tämä ei ole ihan selkeä asia, että mihin se koululuokan opetus nyt sitten kuuluu. Toinen semmoinen hiukan harmaa alue on se, että mikä on elokuvateos. Et ihan on olemassa tekijänoikeustahoja, jotka tulkitsevat, että mikä tahansa videokameran tallenne on elokuvateos. Toisaalta on olemassa sitten tulkintoja, että se vaatii jonkunnäköistä ohjauksellista tai näkemyksellistä toimintaa ja niin kuin tavanomaista poikkeavaa vaivannäköä, että voidaan puhua elokuvateoksesta. Ja mitä on sitten videoklippiin esittäminen koulussa, niin se on nyt vähän harmaalla alueella, että milloin niitä saa esittää ja milloin niitä ei saa esittää. Mutta lähtökohtaisesti niin voi ajatella, että jos on ihan selkeästi elokuva tai tämmöinen ulkomainen jatkuvajuoninen sarja, niin niihin täytyy erikseen hakea oikeudet. Ja mä itse tulkitsisin niin, että tämmöiset tavanomaiset yleisön lataamat YouTube-videot, lyhyet klipit, niin ne on sen tyyppistä materiaalia, mitä voi näyttää. Mutta turvallisella vesillä on ainakin silloin, jos katsoo, että onko siellä YouTuben videon yhteydessä mainittu, että onko tavanomainen YouTube-käyttölupa, jolloin lupaa pitää kysyä erikseen, vai onko siinä sitten Creative Commons-lisenssi. Ja nämä lähiopetusta koskevat, eli itse koulussa tapahtuvia opetusta koskevat tilanteet, niin samat säännöt pätee, kun on koulun suljettu oppimisalusta, johon kirjaudutaan sitten juuri siihen tiettyyn ryhmään ja mennään sinne oppimisalustalla tiettyyn paikkaan. Mutta jos on avoin verkko-opetus niin kuin tämä, niin tätä se sääntö ei enää koskekaan. Eli tässä tapauksessa tämä on nyt julkista esittämistä rajattoman suurelle joukolle, jolloin pitää olla erityisen huolellinen siinä, että kaikki mitä näytän, niin siihen varmasti lupa on. Ja tuossa aikaisemmin jo näytin sen Houstonin koulun Gangnam Style-videon, niin siitä nyt sitten olen varmistanut, että luvat on. Ja kaiken lisäksi tämä Lego-kuva, joka taustalla on, niin se on mun itse ottamani ja tietysti itse voin määritellä, että mitä omalla aineistolla teen. Jos on muuten kysymyksiä, niin sinne vaan chattiin. Mä katson toisella silmällä kyllä chattiin samalla.
Eli Jarno kysyy, että saako elokuvista tai sarjoista tai muusta vastaavasta käyttää pientä esimerkkipätkää, vai pitääkö kaikesta esittämisestä pyytää lupa esimerkiksi esitelmää varten? Jos on se sellainen tilanne, että on esitelmän tai sen koulutyön aiheena on nimenomaan juuri se elokuva tai sarja, niin sitaattioikeudella pystyy käyttämään sitä. Eli kun sä olet esittelemässä, että hei, mä kerron tästä sarjasta ja sen piirteistä, vaikka sen kameran käytöstä, niin sä voit näyttää sitaattioikeuden perusteella niitä. Ja toinen tilanne, missä voisi ajatella, että voi näyttää, on, jos se tilaisuus tulkitaan yksityiseksi, niin siinä yhteydessä myös saa näyttää. Jos sä teet sen sun esityksen verkkoon ja sulla on esimerkiksi mahdollisuus upottaa YouTubesta se teos sinne, niin sä pystyt upottamaan tai linkkaamaan sen niin, että sä et näytä, vaan sitä voi sitten materiaalin katsoja erikseen käydä katsomassa. Mutta ihan suoranainen elokuvien esittäminen, ei edes niin kuin pitkän pätkän näyttäminen siitä, vaikka se olisi sitten vain pari minuuttia se pätkä, niin sellaisena, niin jos ei se ole hyvin perusteltua sen käsittelyn kannalta, niin sitä ei saa tehdä siinä tapauksessa. Mutta kouluilla on erikseen sitten, opetus- ja kulttuuriministeriö on antanut kouluille erillisen luvan televisiosta tulleiden ohjelmien tallentamiseen ja näyttämiseen. Et jos se on kotimaisilla kanavilla tullut, niin sitten se taas oikeus muuttuukin niin, että et sä voit kotimaista sarjaa sieltä näyttää, vaikka Kotikatua esimerkiksi. Tämä elokuvien osalta tämä on vähän mutkikas Suomen lainsäädäntö, erittäin hankala. Jenkeissä on toisella tavalla, että koulut on rajattu tämmöisten tekijänoikeuslainsäädäntöjen ulkopuolelle, ja siellä on tämmöinen Fair Use-niminen lauselma, joka olisi Suomessakin hienoa, että voitaisiin katsoa, että hei, tämä on nyt yhteiseksi yhteiskunnan hyväksi tämä koulutyössä tapahtuva esittäminen, että sille annettaisiin vapaat kädet, mutta sellaista tilannetta ei ole, ja ei ole niin kuin näköpiirissä, että lainsäätäjä pääsisi tekijänoikeusjärjestöjen kanssa siitä nyt neuvottelemaan, että miten tämä yksinkertaistettaisiin, niin tämä on aina vähän tämmöinen harmaa alue. Ja, mutta varsinaisesti niin kuin leffoja ei sillä lailla pysty pistämään pyörimään. Eli jatkokysymys, päteekö tämä myös elokuviin tai pelien trailereihin ja materiaaliin, jota niissä näytetään? Hyvä kysymys. Lähtökohtaisesti joo, koska ainakin siinä tapauksessa, että trailerit on muuta kuin ihan vain niin kuin tämmöisiä satunnaisia pätkiä sieltä peleistä tai leffoista, että ne on niin kuin itsenäisiä taiteellisia kokonaisuuksia, niin silloin se pätee ihan sama juttu. Mutta niissähän lähtökohtana yleensä on se, että pyritään saamaan huomiota ja levittämään sitä tietoisuutta elokuvasta, niin todennäköisesti siellä sitten, no, se pitäisi siltä nähdä taas materiaalista, että onko sillä annettu erikseen sitten lupa siihen. Mutta joo, ne on samanlaisia kuin elokuvat, ne on tämmöisiä mini-elokuvia nykyään, trailerit kuitenkin. Mutta tähän on niinku kaikkein selkeä yksinkertaisin ratkaisu, että hyödynnetään just niitä sisältöjä. Tuolla on tuhansia ja tuhansia, jos ei sanota miljoonia erilaisia kuvia, musiikkia, leffoja, AV-pätkiä, jotka on avoimia sisältöjä. Eli jossa lisenssillä on ilmoitettu, että hei, tämä on tarkoitettu kaikkiin käyttöön ja niitä voi hyödyntää. Se kaikkein tyypillisin lisensointitapa on tämä Creative Commons. Ja katsotaan kohta toi, mennään katsomaan Creative Commonsin sivuille tarkemmin vielä. Tuohon mä oon listannut nyt, että mitä sieltä löytyy. Ja mäpäs hetkinen kurkistan seuraavan sivun. Joo, mä näytän tämän vielä tässä vaiheessa. Eli Creative Commons on sellainen lisenssi, joka on lähes kaikissa maailman maissa sovitettu siihen vallitsevaan kansalliseen lainsäädäntöön, ja se tekee sitä erityisen turvallisen, että ei tule sitä ristiriitaa, että hei, meillä on tämmöinen
lisenssi, joka ei kuitenkaan niin kuin sen laissa olisi hyödynnetty, niin Creative Commons on sillä tavalla turvallinen. Lisäksi sitä käyttää hyväkseen, ja Creative Commons-merkintöjä löytyy Googlen kuvahausta ja aineistohausta, Flickr-kuvapankista, Jamendo, joka on loistava avointen sisältöjen musiikkikirjasto, Wikimedia Commons-säätiön erilaisista aineistoista, niillähän on tämä yleinen Wikimedia Commons kuva- ja aineistokirjasto, ja sitten kaikki Wikipediassa olevat kuvat, niin ne on avoimia sisältöjä. Ja YouTube esimerkiksi tukee Creative Commons-lisensointia. Ja katsotaan, jos mä nyt onnistun tässä ottamaan tuon Creative Commonsin. Avasin uuden netti-ikkunan ja hetken päästä teille varmaan aukeaa se. Toivottavasti. Joo, odotapas pieni tovi, vaihdetaanpas täältä. Noin. Jep. Eli Creative Commons, ja tämä on se suomenkielinen sivu, joka siellä on osoitteessa creativecommons.fi, niin tämä on sillä hyvin, hyvin simppeli systeemi, että täällä on kaksi painiketta, hae musiikkia, valokuvia ja muuta, jos haluat käyttää, löytää sellaista materiaalia, joka on avointa sisältöä, tai jos haluat itse julkistaa kuvia tai leffoja, videoklippejä muille, niin että toiset tietää, että voi käyttää tätä sisältöä, niin tästä pystyy julkaisemaan. Ensinnäkin tuo hae-painike, jota mä klikkaan nyt, niin aukaisee tämmöisen valmiin hakuruudun. Ja tässä nyt sitten pystyy hakemaan, vaikkapa haetaan nyt sitten Omnia ammattioppilaitos, tai sitten Omnia koulutuskuntayhtymä. Ja mä teen tällä haun, ja mä haluan käyttää sitä kaupallisiin tarkoituksiin, ja mä haluan myös sitä aineistoa muokata tai rakentaa sen päälle. Ja nyt mä voin sitten valita, että haluanko mä hakea kuvia vaikka Flickristä ja Mendosta musiikkia, jossa olisi mainittu noin sanat. Mutta otetaan sitten tuosta vaikka sitten Google, täällä vasemmalla Google Images kuvahaku. Ja nyt sitten lopputulos olikin, että ei tule mitään. Tämä usein vaatii sen, että osaa miettiä, että millä tavalla nyt sitten ensinnäkin, millaisia hakukriteereitä käyttää. Jos pistän pelkästään Omnia, niin sitten niin kuin näkyy, niin rupeaa tulemaan kaikenlaista, kun tämä on latinankielinen sana, niin tulee kaikkea muutakin kuin koulukuvia. Otetaan joku selkeämpi. Otetaan nyt vaikka, tämä on nyt vähän huono, otetaan skaaliperhonen, noin. Ja vaikka Flickrin kuvapankista. Löytyykö täältä avoimia sisältöjä? Ei löydy. Silloin usein kannattaa miettiä, että kun ihmiset ei ole antanut avoimiin sisältöihin, huomannut merkitä niitä, niin varsinkin suomen kielellä tästä tulee ongelmia sen suhteen, että ei löydy kunnolla. Ja silloin mä hakisin vaikka sen englanninkielisellä nimellä. Ja kun sitten vaihtaa sitä kieltä, niin huomaa, että sitten rupeaa tulemaankin näitä taatusti avoimia ja vapaita aineistoja. Tai vaikka tuo ensimmäinen kuva tuosta noin, klikataan se auki. Ja tämä on siis kuva, jota saa käyttää. Mutta jotta tietäisi, että millä lailla tätä varsinaisesti saa käyttää, niin siinä tapauksessa mä kelaan vähän alaspäin. Nähdäkseni tämmöisen kohdan oikealla, jossa lukee license. Siinä lukee some rights reserved. Eli vaikka löytää tämmöisiä avoimia aineistoja, niin pitää huomata, että niissä kuitenkin jotakin ehtoja usein on mainittu. Jotta mä tiedän, mitä ehtoja tässä on, niin mä klikkaan some rights reserved. Ja nyt sieltä mä löydän, tässä oli tämmöinen ehto annettu, kuin attribution. Eli täytyy mainita, keneltä tämä kuva on, eli mistä lähteestä tämä on.
mä saan käyttää, kun mä huomaan mainita vaan, että kenen kuva tämä on. Ja meninkäs mä nyt pitkälle hetkinen. Mä olin tuossa ruudussa. Näin. Eli mun pitää nyt sitten muistaa mainita, että mä voin tämän kuvan kopioida ja käyttää esityksessäni, mutta täällä oikealla lukee, keneltä tämä on. Ja tämä on tämmöinen nimimerkki kuin Hart-Kurt. Ja silloin mä mainitsisin, että kuvan käyttö, alkuperäinen kuva on Flickristä ja se on tämmöisellä nimimerkillä kuin Hart-Kurt. Niin kun mä mainitsen tämän näin, niin sitten mä oon ihan selvillä ja vapailla vesillä tämän suhteen. Flickr on ehkä kaikkein paras kuvien hakuun, jolla löytää paljon matskua. Ei tarvii välttämättä edes mennä tuonne Creative Commonsin sivulle, kun tulee suoraan tänne flickr.comiin. Niin täällä yläpalkissa, kun on tämä hakuruutu, niin mä en kirjoitakaan hakutermiä tähän kenttään, vaan mä klikkaan tuota suurennuslasia. Mä pääsen varsinaiselle hakusivulle. Ja täällä vielä yksi asia. Mä menen täältä kohtaan Advanced Search. Ja nyt mä pystyn sitten täällä hakemaan vaikka sitä Great White. Ja menen alaspäin, klikkaan ruksin kohtaan. Hae vaan Creative Commons lisensoitua materiaalia. Välttämättä jos haluaa kuvaa käyttää sellaisena, niin näitä muita ruksia ei tarvitse laittaa, niin saa vähän laajemman valikoiman, kun ei raja noin paljon. Ja täältä pystyy nyt sitten hakemaan. Ja esimerkiksi tällä haulla nyt sitten tuli 1080 erilaista vaihtoehtoa. Ja voi olla varma, että kaikki on mennyt taiteen sääntöjen mukaan. Näin. Palataan siihen äskeiseen. Vähän aurinko tuolla paistaa silmiin. Eiköhän tämä tästä. Okei. Ja nyt teillä pitäisi näkyä uudestaan tämä tekijän hyödyntäjän oikeudet koulussa esitys. Eli on puhuttu noista käyttövapaista kuvista, ja tässä vaiheessa yleensä silloin, kun mä pidän tätä esitystä lähiopetuksena jossain tilassa, että osallistut paikalla, niin tehdään itse sitten tuohon samaan kuvahakuun liittyvä vähän laajempi harjoitus, mutta se jätetään nyt tällä erää tekemättä näin netissä. Tuossa on kuvana muuten, toi on varmaan tuttu liikennemerkeistä, eli liikennemerkit ja tämmöiset virkamiestyönä valmistellut aineistot, niin ne on yhteiskunnallisesti tehtyä käyttövapaata aineistoa. Eli liikennemerkkejä saa käyttää ihan vapaasti, vaikka niissä ei erikseen mainita tätä Creative Commonsia. Siinä on jätkäytetty Lapion kanssa kuvaa. Silloin kun on se tilanne, että ei ole ihan varma, että hei, miten nämä säännöt meni, niin jotta on semmoinen niin kuin fair play-henki, niin on hyvä ensinnäkin tietysti selvittää, että hei, saako käyttää vai eikö saa käyttää. Jos on yhtään epävarma tai silloinkin, kun saa käyttää, niin muista ainakin nämä kolme asiaa. Aina mainitaan lähde ja tekijän nimi, eli mistä ja kuka on se alkuperäinen tekijä. Silloin se on kaikkein kohteliainta, että aina mainitaan, vaikka sitä jos erikseen käsketty. Ja sitten tärkeimmistä lähteistä. Opettele löytämään käyttöehdot ja mieluiten sitten itse tekee myös CC.